kirjailija Trigorinia, miten on upeaa olla taiteilija, miltä se tuntuu ja mitä se on. Tämä on pieni, tämä on nyt sellainen lyhennys siitä. Ja se kuvaa meidän kaikkien työtä. Minkälaista tämä on. On olemassa pakkomielteitä. Ihminen ajattelee koko ajan yötä ja päivää, esimerkiksi kuuta. Minulla on sellainen oma kuuni. Yötä ja päivää minun täytyy ajatella vain yhtä asiaa. Minun täytyy kirjoittaa. Minun täytyy kirjoittaa. Tuskin olen lopettanut kertomuksen, kun ne pitää kirjoittaa toinen, sitten kolmas, kolmannen jälkeen neljäs. Minä kirjoitan lakkaamatta. Minä olen kuin tyytihevonen, jota aina hoputetaan, enkä voi muuta. Mitä kaunista ja ihaltavaa siinä on? Sanokaa. Mieletöntä, aivan mieletöntä elämää. Nyt minä olen teidän kanssanne. Minä olen levoton ja koko ajan minä muistan, että minua odottaa keskeneräinen kertomus. Ja näin on aina ja lakkaamatta. Ja minä en saa rauhaa itseltäni. Minä tunnen, että minä kokaan parhaista kukistani pöllyn sitä hunajaa varten, jonka minä luovutan avaruuteen jollekin tuntemattomalle. Enkö minä ole hullu? Suhtautuvatko ystäväni ja tuttavani minuun kuin tervejärkiseen ihmiseen? Mitä teillä taas on tekeillä? Mitä uutta te taas meille tarjoatte? Yhtä ja sanaa. Yhtä ja sanaa. Ja minusta tuntuu, että nyt, juuri nyt, kiitän minun taakseni nyt siepataan ja viedään hullujen huoneeseen. Niiden vuosina taas, jolloin olin vasta-alkaja, parhaina nuoruusvuosinani, oli kirjoittaminen yhtä kärsimystä. Pikkukirjailija, etenkin jos hänellä ei ole menestystä, tuntee itsensä ujoksi, kömpelöksi. Hän harhailee herkeämättä ihmisten parissa, jotka ovat tekemisissä kirjallisuuden tai taiteen kanssa, saamatta tunnustusta tai huomiota keneltäkään, uskaltamatta katsoa ketään intohimoisesti ja suoraan silmiin, niin kuin intohimoinen peluri, jolla ei ole rahaa. Kirjoittaessa tuntuu hyvältä. Ja korjausveroksia lukiessa on hyvä tunne. Mutta kun teos on valmis, huomaa, että se ei ole sitä, mitä pitäisi. Että se oli pelkkä erehdys. Minua harmittaa. Ja sisässä tuntuu kurjalta.